Kuvittele, että jotkut yleisimmistä keittiösi ruuista, ne, joita löydät helposti mistä tahansa suomalaisesta supermarketista, voisivat tehdä paljon enemmän kuin vain tyydyttää nälkäsi. Entä jos voisit auttaa kehoasi suojelemaan itseään paremmin vuosien varrella tekemättä suuria muutoksia päivittäiseen rutiiniisi? Totuus on, että mikään yksittäinen ruoka-aine ei voi estää sairauksia. Mutta tiede on osoittanut jotain tärkeää. Tietyt arkipäivän ruuat sisältävät luonnollisia yhdisteitä, jotka auttavat kehoa toimimaan paremmin, suojaavat soluja vaurioilta ja edistävät tasapainoisempaa sisäistä ympäristöä. Tässä videossa opit 15 yleisestä suomalaisesta ruuasta, joista monet ovat yksinkertaisia, helposti saatavilla olevia ja jopa perinteisiä, joiden mahdollisia suojaavia vaikutuksia on tutkittu. Kaikki tässä esitetyt tiedot perustuvat tieteelliseen tutkimukseen ja ovat tarkoitettu vain tiedoksi. Tämä sisältö ei korvaa lääkärin konsultaatiota. Aloitetaan. Numero 1. Pohjoisen marjat. Suomessa harvat asiat ovat yhtä arvostettuja kuin villimarjat. Mustikat, puolukat ja vadelmat ovat osa paikallista kulttuuria, usein suoraan luonnosta kerättyjä. Nämä pienet marjat ovat täynnä antioksidantteja nimeltä antosyanit, jotka antavat niille niiden voimakkaat värit. Nämä yhdisteet auttavat suojaamaan soluja oksidatiiviselta stressiltä, joka liittyy solujen ikääntymiseen. Jopa pakastettuina, mikä on hyvin yleistä maassa, ne säilyttävät suuren osan ravintoaineistaan. Marjojen lisääminen aamiaiseen, esimerkiksi puuron tai jogurtin kanssa, on yksinkertainen mutta erittäin tehokas tapa. Numero 2. Kahvi, enemmän kuin energiaa. Suomalaiset ovat maailman suurimpia kahvin kuluttajia. Ja sillä voi olla myös positiivinen puoli. Tutkimukset viittaavat siihen, että säännöllinen kahvinjuonti liittyy pienempään riskiin joillekin sairauksille, mukaan lukien maksaan liittyvät ongelmat. Kahvin bioaktiiviset yhdisteet auttavat suojaamaan soluja ja tukevat maksan toimintaa. Sekä kofeiinipitoinen että kofeiiniton kahvi näyttävät tarjoavan samanlaisia vaikutuksia. Mutta yksi tärkeä yksityiskohta. Hyödyt tulevat puhtaasta kahvista, eivät sokerilla, siirapeella tai keinotekoisilla kermoilla täytetyistä versioista. Numero 3. Tomaatit ja lämpimät ruuat. Vaikka tomaatit eivät ole pohjoisen ilmaston perinteisiä tuotteita, ne ovat mukana monissa moderneissa suomalaisissa resepteissä, erityisesti keitoissa ja kastikkeissa. Ne ovat runsaasti lykopeenia sisältäviä, antioksidanttia, joka imeytyy paremmin elimistöön kypsennettynä. Toisin sanoen tomaattikeitot ja lämpimät kastikkeet voivat tarjota enemmän hyötyjä kuin raaka tomaatti. Pienen määrän terveellistä rasvaa lisääminen valmistuksen aikana parantaa myös imeytymistä. Numero 4. Valkosipuli, pieni mutta tehokas. Valkosipuli on yksinkertainen ainesosa, mutta se sisältää monia tutkittuja luonnollisia yhdisteitä. Niihin kuuluvat rikkiyhdisteet, jotka voivat auttaa solujen suojaamisessa. Yksi yksityiskohta tekee eron. Kun pilkot tai murskaat valkosipulin ja annat sen levätä muutaman minuutin ennen kypsennystä, aktivoit nämä yhdisteet paremmin. Se on pieni tapa, joka voi lisätä hyötyjä. Numero 5. Terveelliset rasvat. Suomessa rasvojen käyttö on muuttunut vuosien varrella. Kasviöljyt, kuten rypsiöljy, ja myös oliiviöljy ovat yleistyneet. Nämä rasvat sisältävät tulehdusta vähentäviä yhdisteitä ja ovat osa tasapainoista ruokavaliota. Prosessoitujen rasvojen korvaaminen luonnollisemmilla vaihtoehdoilla voi olla yksinkertainen mutta vaikuttava muutos. Numero 6. Kylmien vesien kalat. Lohi, silakka ja makrilli ovat perinteisiä suomalaisessa ruokavaliossa. Ne sisältävät runsaasti omega-3-rasvahappoja, jotka ovat tärkeitä kehon toiminnalle. Näihin ravintoaineisiin liittyy kroonisen tulehduksen väheneminen ja yleinen hyvinvointi. Kalan syöminen muutaman kerran viikossa on yleinen ja suositeltava tapa. Numero 7. Ristikukkaiset vihannekset. Kaali, parsakaali ja lehtikaali ovat yleisiä paikallisissa ruuissa.
Ne sisältävät yhdisteitä, kuten sulforafaania, joita on tutkittu niiden solunsuojaavien vaikutusten vuoksi. Valmistustavalla on merkitystä. Höyryttäminen auttaa säilyttämään nämä ravintoaineet paremmin. Numero 8. Täysjyväviljat. Ruisleipä on suomalaisen ruokavalion symboli. Se on runsaskoituinen ja tukee ruoansulatusta sekä kehon tasapainoa. Täysjyväviljojen runsas käyttö liittyy parempiin terveysindikaattoreihin pitkällä aikavälillä. Raffinoitujen tuotteiden vaihtaminen täysjyvävaihtoehtoihin on yksi helpoimmista muutoksista. Numero 9. Porkkanat, yksinkertaisia ja tehokkaita. Porkkanoita käytetään paljon keitoissa ja lämpimissä ruuissa. Ne sisältävät runsaasti beta-karoteenia. Tämä yhdiste toimii antioksidanttina ja on tärkeä kehon toiminnalle. Lisäksi ne ovat edullisia, monipuolisia ja helppoja käyttää arjessa. Numero 10. Pähkinät ja siemenet. Pähkinät, mantelit ja siemenet ovat erinomaisia terveellisten rasvojen ja mineraalien lähteitä. Niiden säännöllinen käyttö liittyy moniin terveyshyötyihin. Pieni kourallinen päivässä riittää täydentämään ruokavaliota käytännöllisesti. Numero 11. Palkokasvit. Linssit, herneet ja pavut yleistyvät suomalaisessa ruokavaliossa. Ne sisältävät runsaasti kuitua ja kasviproteiinia, mikä tukee suoliston terveyttä. Ja terve suolisto on keskeinen osa kehon tasapainoa. Numero 12. Sitrushedelmät. Talvella appelsiinit ja mandariinit ovat yleisiä. Ne tarjoavat C-vitamiinin lisäksi yhdisteitä, jotka auttavat suojaamaan soluja. Ne ovat käytännöllisiä, virkistäviä ja helppoja lisätä arkeen. Numero 13. Pellavan siemenet. Pellavan siemeniä käytetään paljon leivissä ja paikallisissa resepteissä. Ne sisältävät kuitua, omega-3-rasvahappoja ja lignaaneja. Parempaa imeytymistä varten ne kannattaa käyttää jauhettuina. Numero 14. Vihreä tee. Vaikka kahvi on suositumpaa, teetä juodaan myös, erityisesti kylminä päivinä. Vihreä tee sisältää antioksidantteja, jotka auttavat suojaamaan soluja. Säännöllinen käyttö voi olla yksinkertainen ja hyödyllinen tapa. Numero 15. Kurkuma. Tämä mauste on yleistynyt modernissa ruoanlaitossa. Sen pääyhdiste, kurkumiini, on tutkimuksen kohteena sen tulehdusta vähentävien ominaisuuksien vuoksi. Yhdistettynä mustapippuriin sen imeytyminen paranee. Lopulta tärkeintä ei ole keskittyä yhteen ainoaan ruokaan. Kokonaisuus ratkaisee. Pienet päivittäiset valinnat, kuten luonnollisempien ruokien lisääminen, monipuolisuus ja prosessoitujen tuotteiden vähentäminen, voivat vaikuttaa terveyteen pitkällä aikavälillä. Sinun ei tarvitse muuttaa kaikkea kerralla. Aloita pienillä muutoksilla. Koska pitkällä aikavälillä juuri nämä johdonmukaiset tavat tekevät suurimman eron.